Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbe ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä oon Vantaalla Tammiston superparkissa mun 6-vuotiaan siskonpojan Kasperin kanssa. Sano moi. Moi. Tän koronatilanteen vuoksi me ollaan täällä aivan kahdestaan ja näytetään teille minkälaisia uusia juttuja tänne on tullut ja ylipäätään minkälainen tää superparkki on, vai mitä? Joo. Mut eikö aleta tsekkaa, mitä kaikkea siistiä me päästään tänään tekemään? Mennään. Näytäpä kasvo sun superpark-sukkia. Vitsi, että on magea, me saatiin täältä Superparkista omat tämmöset Superpark-sukat. Ne on erityisen hyvät myös trampoilla, kun mennään tänään. No mut Kassu, eiköhän mennä sisälle, tuu. Ja. Superpark on myös uudistanut tätä toimintamallia, jossa erityisesti terveys ja turvallisuus on korostuneessa roolissa. Ihan ekana täällä näin, me aletaan nyt desinfioida meidän kädet, joka on siis kiva juttu, koska täältä löytyy paljon erilaisia desinfiointipisteitä, joista voisit nyt desinfioida kädet. Oho. No nyt Kassu, mennään desinfioimaan kädet. Täällä on tämmösiä harmaita desinfiointipisteitä. Sieltä tulee desinfiointi äänettä, kun painan vaan sitä silleen. Noin, hyvä. Tämä mahdollistaa sen, että täällä pysyy aina hygienia hyvässä kunnossa. Kassu, arvaapa mitä? No. Oh, mitä sä teet? Telinen voimistelet sä siellä. Sulla on tämmönen auringonottopaikka. Näitä superparkkejahan on siis ympäri Suomea. Niitä on yhteensä 8. Me ollaan tällä hetkellä täällä Vantaalla. Mutta muun muassa esimerkiksi Oulussa ja Turussa on superparkit. Oi vitsi. Menit sä sit seinän läpi. Oho. Sä ihan kokonaan tuhosit sen. Vitsi, Ronin pitää kokeilla myös. Mä menen tohon toiseen seinään. Outs. Tämä superparkki on siis tämmönen sisäpuisto, jossa on vaikka mitä aktiviteetteja. Tää sijaitsee siis Vantaalla, Tammistossa. Ja täällä voi tehdä vaikka mitä, täällä on kaiken ikäiselle kaikkia. Ja etenkin mun lemppari on se trampa-alue, mihin me mennään ihan kohta. Sitä ennen me vähän näytelemme, mitä kaikkea siistiä täältä löytyy. Ja Kassu on jo ihan innoissaan tuo menossa. Me aletaan nyt Kassun kanssa seikkailemaan täällä ja pitämään hauskaa. Mitä sä teet tällä hetkellä? Roikun. Sä roikut täällä? Ei saa asua maahan. Aa, se on vähän kuin tämmönen lattiaan laavaa periaate. Tää on tämmösiä juustoviipaleen näköisiä näin, missä sä roikut. Kassu viipeilee. Mä menin jo tuon. Mene ylöspäin, sulla yläpuolella on liukumäki. Mene vielä yksi ylöspäin. Oho, sun hiukset meni ihan pystyyn. Kassu, täällä on ihan tutun näköinen trampoliini. Joo, mut nämähän on samanlaiset trampat, mitkä meillä olisi meidän pihalla. Hetkinen, mitä? Mitä? Kattokaa! Täällä on tämmönen peli, missä näkyy kun mä hypin. Mä pystyn hyppiin näin tasoin ylöspäin. Siinä näkyy myös niinku minä, reaaliajassa. Mitä? Mä en siis oo täällä ihan yksin. Täällä on mun perhe ja Kassun perhe. Ja sit muutama valvoja. Mutta lähinnä ollaan siis täällä kahdestaan. Että yksityinen superparkki tänään. Aika harvinaista herkkua. Oho! Täällähän on trampoliinialue. Tässä on skeitti. Niin, tässä voi pitää skeittilaudulla. Mutta mä menen tonne hyppäämään. Mennään trampoliinia. Tää on Ronin lempialue. Älä, oi. Oho, ota trampalta vauhtia hyppää sinne. Ui, olis hauskaa. Aiot vai? No niin, sinne sukelsi. Me tultiin Kassun kanssa äsken vähän tommos sivureittiä tänne, mut se pääsisäänkäynti näille trampoille on täällä, missä on myös nää skeittiparkit. Täällä on hieno airtrackki ja sen lisäksi paljon näitä garden trampoja.
Sitten mun oma lempitrampoliini on tämä, koska täältä voi hyppää tuonne palikan päälle. Tuonne voi tietenkin olla ehkä vähän hankala päästä, jos on pieni. Mutta mä voin sit vielä saada päästä. Kokeile hyppää sinne. Jos mä haluan sinne haluan, niin päästä. Oh, vitsi, sä oot korkealla. Mä en oo nostanut sinne. Kasper on siellä ylhäällä. Miten sä pääsit alas sieltä? Oh-oh. Vai tuuks mä sun kaa sinne ylös? Kassu, tuu ottaa tää mun kamera. Mä tuun sinne ylös. Ota se kiinni. Yeah. Me ollaan nyt kasvunkaan yhdessä täällä ylhäällä. Hei, nyt loppu tommonen. Pääsit alas hienosti. Roni vetää vähän temppui tässä. Tää on niinku tommonen. Jääksä sinne chillaamaan? Taisit jäädä. Oi! Kassu, katso, tässä on tämmönen köysi, johon sä voit hypätä ja roikkuu siinä. Ota vauhtia ja hyppää. Voitko ottaa vauhtia hyppää siihen? Anna, että Roni näyttää. Oi! Taas painoa 7-vuotiaalta juttu alue. Eli kasvussa on loppu. Oi! No niin, kokeile. Sun pitäis olla heitetty tuonne reikiin nuo pallot. Oh-oh, melkein. Hei, Roni, tuohon. Kuten näkyy, täältä löytyy koko perheelle aktiviteetteja. Ai moi Kiira, säkin pääsit paikalle. Tässä on Kassun pikkusisko Kiira. Moi. Kiirallekin löytyy täältä paljon tekemistä. Täällä on myös paikalla Kassun äiti. Se on hyvä esimerkki siitä, että täällä on myös aikuisille tekemistä, kaikkia urheilua. Sillä vaan niin kuin lapset pitää täällä hauskaa. Täältä ei tekeminen lopu. Täällä on myös tämmönen golfseinä, mihin voi lyödä golfpalloja. Tossa sit lukee, kuinka kovaa sen on saanut siihen lyötyä. No niin, katsotaan paljon tuli. 51 kilsaa tunnissa. Kassu on vuorikiipeilijä. Nyt me ollaan Kassun kanssa tämmöisessä kiipeilyrakennuksessa. Ai niin, täällä on myös kiero tietenkin. Anna vitonen. Tähän väliin mä haluaisin vielä nopeasti muistuttaa, että muista jättää kanava tilaukseen. Se on aivan ilmaista ja se on hyvin suositeltavaa. Sillä jos sä tykkäät tästä videosta, niin sä tykkäät myös tulevista. Eli laita se kanava tilaukseen. Täällähän on myös ravintola tai kahvila, tai no ravintola se on, mutta se on luonnollisesti nyt kiinni, aukeaa sit kans. Mä oon tosi pienestä pitäen käynyt täällä ja itse asiassa yksi mun kanava ekoista videoista on Superparkista. Mä tykkään käydä täällä melko usein. Kun tuut tänne Vantaan Superparkkiin, niin saatat jopa joskus löytää mut täältä näin mun kavereiden kanssa. Kassulla on mehutauko. Nyt me mennään takaisin Trampa-alueelle ja mulla on myös mun isosisko mukana. Okei, täältä löytyy ennennäkemättömän huvittava peli. Täällä on kaksi trampaa. Ja tosi tämmöset kamerat. Tuolla on mun sisko. Se on niinku kaksinpelissä. Tää on tämmönen taistelupeli. Sitä on tää sama. Noi, kattokaa miten tää toimii. Kiiräkin tykkää pomppia.
Vitsi, että on ollut hauska päivä täällä tyhjässä superparkissa Kassun kanssa ja itse asiassa koko meidän perheen kanssa, että on ollut kyllä ainutlaatuista aikaa. Eikö se ollut tosi hauskaa, Kasper? Mikä on ollut parasta täällä sun mielestä? Skeitti. Ai skeitti? Etä sä vetänyt skeitti, sä skuuttasit? Skuuttaa. Kassu innostui ihan sikan tossa skuuttaamisesta. Miten mieltä sä olit niistä rampoista? Tosi hauskaa. No mun aivan ehdottomia favoritteja. Täällä on tosi paljon aktiviteetteja, me ehditty käydä kaikkia läpi. Kiira, mikä oli susta parasta? Papan kanssa autoilu. Ja trampa, niin. Mut mä haluan painottaa sitä, miten täällä on jokaiselle tekemistä, kaiken ikäiselle, koko perheelle. Tää superpark pyrkii avautumaan kesäkuussa, jos hallituksen määräykset antaa siihen mahdollisuuden. Eli sit kun tää aukee, niin todellakin tervetuloa. Mut tosiaan mä haluaisin vielä muistuttaa, että muista laittaa kanava tilaukseen, jos et oo vielä pistänyt, se on täysin ilmasta. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, sä tykkäät myös tulevista sekä aiemmista. Joten laita kanava tilaukseen, saadaan joku päivä 100 000 tilaajaa täyteen. Vai mitä Kassu? Muista jättää tykkäys, jos pidit, ja mitäs tässä enempää. Kiitos tosi paljon, kun katsoit. Mennään seuraavan videon parissa. Kassu saa sanoa moikka. Odottakaa. Moikka.